Tai ystäviä. Sekä hänen vaimonsa rouva Agnes. Violetti Sametti asu kielii käyttäjänsä arvovaltaisuudesta, sillä se on saanut sävynsä jalokivistä ja siihen vaaditut väriaineet ovat hyvin hintavia. Päähineet olivat 1500-luvulla hyvinkin erilaisia, niitä saatettiin koristella jopa jalokivillä ja strutsin sulilla. Rouvan asu on upea ylellinen, siinä on upeaa kirjailtua kangasta. Pukujen koristelun oli tapana 1500-luvulla käyttää omaisuuksia, sillä se oli varmin tapa säilyttää kalleuksia.